Toteutamme 4H:ssa yrittäjyyskasvatusta 3 askelta työelämään mallimme mukaisesti. Malli sisältää 4H-nuorisotyön avaintuotteet, jotka ovat 4H-kerho, 4H-akatemia, 4H-työpaikka ja 4H-yritys. 4H-kerhot ovat lasten toiminnan tärkein muoto. Kerhoissa lapset oppivat monipuolisesti kestävään elämäntapaan liittyviä arjen taitoja sekä yrittelijän ihmisen perusvalmiuksia tekemällä oppien. Leirit, kilpailut ja kouluyhteistyö tuovat lisää mahdollisuuksia ryhmässä toimimiseen ja harrastamiseen. Ideoita kerhoihin ja yrittäjyyskasvatukseen tarjoaa toptehtävät.fi-sivusto. 4H-akatemia kokoaa yhteen 4H-harrastuksesta kertyvän osaamisen. Nuori oppii työelämätaitoja ja yrittäjämäisiä valmiuksia 4H-koulutuksissa, ohjaus- ja työtehtävissä tai erilaisissa projekteissa. Myös kansainvälisyys, vapaaehtoisuus ja vaikuttaminen vahvistavat osaamista. Osaaminen tunnustetaan opintopisteinä, osaamismerkkeinä ja todistuksina. 4H:n kautta jo yli 13-vuotias voi saada ensimmäisen työkokemuksen ja päästä kokeilemaan yrittäjyyttä ohjatusti. Nuori voi työllistyä yhdistykseen, yhdistyksen kautta tai työllistää itsensä perustamalla oman 4H-yrityksen. Nuorella on tukenaan henkilökohtainen yritysohjaaja ja yrityksen liikevaihto on vuodessa 50–8000 euroa. Näiden 3 askeleen kasvatustavoite on aktiivinen, vastuullinen ja yritteliäs nuori, joka kasvaa kestävään elämäntapaan, työelämään ja yrittäjyyteen. Tutustu 3 askelta työelämään malliin 4h.fi.